kun tavallaan sun isoimpiin tavoitteisiin sä saat jollain tavalla yhdistettyä sen, että sitä kautta sä pystyt auttamaan jotain muita ihmisiä, niin se jeesaa sua ihan älyttömästi. Tervetuloa Flow Akatemian podcastiin, jossa käsitellään urheilun, taiteen ja työn huipputekijöiden flow-kokemuksia ja näkemyksiä. Minä olen Jussi Venäläinen ja seurassani on Lauri Hegman. Ja maailmantilasta johtuen ollaan edelleen etäyhteyksien päässä. Ja ennen kuin tässä mennään jakson teemaan, niin kuulijoille vinkkinä, niin käykää tuolla flow-akatemia.fi. Siellä voi laittaa palautetta, ehdottaa vieraita ja tilata Flow-kirjettä, niin osallistumalla siellä niin pääsette mukaan tuon niin kuin Foodinin Flow-suklaiden kaakaoiden kahvin arvontaan. Voi semmoisia älyherkkuja sieltä saada kopattua. Mutta tänään olisi puhetta urheilusta ja flowsta, myös pettymysten käsittelystä, oppimisesta ja ehkä myös jotain uskosta ja uskonnosta ja flowsta. Ja meillä tänään vieraana entinen olympiapikaluistelija, nykyinen yrittäjä, ammattipuhuja Mika Poutala. Tervehdys, Mika. Morjesta. Tosi makea olla messissä teidän podcastissa. No onko tähän päivään ehtinyt kuulua jo flowta? Ei ehkä varsinaista flowta, mutta semmoista vähän siihen viittaavaa. Mulla on ollut tapana jokainen viikko aloittaa sillä, että mä kävelen kotoa tähän mun studiolle ja mä rupattelen sen koko matkan ajan niin omaa podcastiani. Ja siitä on tullut semmoinen tietynlainen niin kuin oikeasti tosi tärkeä mun niin kuin viikon aloitus ja siihen mä niin kuin vähän käyn läpi viime viikkoa ja vähän tätä tulevaa viikkoa ja pohjustan ja jaan semmoisia asioita, mitä mulla on sydämellä. Ja siitä tulee tosi hyvä fiilis. En uskalla ihan väittää, että olisin ollut flow-tilassa, mutta väliin tulee semmoinen fiilis, että hetkinen, että kyllä tässä monta kilometriä käveltykin ja en mä edes huomannutkaan, kun tavallaan pääsee siihen puheen niin kuin parteen, jonkun sä oikein uppoudut siihen jonkin asiaan. Eli kyllä varmaan parhaillaan mä oon joissain jaksoissa, siinäkin jopa päässyt semmoiseen flow-tilaan, mutta en uskalla väittää, että tänä aamuna nyt välttämättä olen siinä. Millä tavalla sä hahmotat flow? Minkälainen merkitys flowlle sulla on yleisesti elämässä? No flow on tietenkin ollut ammattiurheilijana ollessani niin kuin tosi, tosi tärkeä merkityksellinen asia, mutta kuitenkaan se ei ole semmoinen mitenkään niin kuin arkipäiväinen tai siitä ei hirveästi ole puhuttu. Ja enkä mä tänäkään päivän, niin kuin, en mä sit ihan älyttömästi puhu, mutta tiedostan asian hyvin ja periaatteessa niin kuin tunnistan, kun olen siinä tilassa ja jopa ajoittain niin kuin pyrin siihen tilaan, mutta ei se silti niin kuin ole semmoinen niin sanotusti jokapäiväinen asia. Mm. Minkälaisten asioiden parissa sä yleensä pääset flowhun, että mitkä on niitä niin kuin pääkanavia? No on se ihan ylivoimaisesti aina, kun mä saan olla tekemässä semmoisten asioiden kanssa, mitkä mä koen merkitykselliseksi ja mistä mä oon innostunut. Se on niin kuin ihan ylivoimaisesti niin kuin paras ja helpoin tapa päästä flowhun. Ja sitten totta kai niin kuin urheilussa oli aina tavallaan, että mitä isompi kilpailu, niin sitä helpompi jotenkin mulla oli siihen päästä. Että mulla oli aina oikeastaan semmoinen, että mitä isompi kilpailu, sitä paremmin mä suoriuduin, mikä ei ole tietenkään mikään itsestäänselvyys, joilla se on täysin toisinpäin. Mutta mä niin kuin pääsin jotenkin niin kuin aina uppoamaan siihen parhaaseen tilaan silloin, kun sillä oli oikeasti merkitystä. Niin nämä nyt eka tulee mieleen. Mikä sä uskot, että siinä on ollut se niin kuin mekanismi, että minkä takia silloin justiin, kun se on silloin ollut eniten painetta, niin miten se on kanavoitunut siihen, että sit sun myös suorituskyky on ollut parhaimmillaan? No mä luulen, että se on vahvasti niin kuin yhteydessä myös semmoisen niin kuin henkiseen vahvuuteen ja henkiseen niin kuin pääomaan ja ehkä tietysti mielessä myös sen ymmärtämiseen, niin kuin elämän kokonaisuuden ymmärtämiseen ja tietyllä tavalla niin kuin myös pois päästämiseen, että ajattelee tai että mä en ajattele silleen, että nyt jos mä en onnistu tässä näin, niin mun elämä on pilalla
vaan että sä tavallaan pystyt antautumaan ja jopa luovuttamaan sen tietyssä mielessä pois silleen, että hei, että kaikki ei nyt ei olekaan mun käsissä, vaan mä teen vaan parhaani ja mä tyydyn niin sanotusti siihen. Ja se on ainakin itsellä niin kuin ollut toimiva tämmöinen niin kuin ajatusmalli myös ehkä poistamaan jollain tavalla niin kuin painetta siitä. Mm. Mutta toinen asia on se, että mä oon kyllä pienestä asti niin mä oon nauttinut esiintymisestä. Mä oon nauttinut siitä, että mä oon saanut olla niin kuin esillä, näyttää parhaat kykyni ja taitoni. Ja se on automaattisesti tavallaan vie mua siihen tilaan. Ja en tiedä, ootteko koskaan nähnyt mun kilpailuja, mutta mähän on pikaluistelijoista olin oikeastaan ainut, ketä niin kuin ennen kilpailua teki semmoista Usain Bolt-maista vähän niin kuin pelleilyä ja tämmöistä. Ja niin kuin ihmiset sanoi mulle siitä, että miksi sä haluat keskittyä siihen kilpailuun? Ja mä taas sanoin, että mulla on paras mahdollinen tapa lähteä kilpailuun, kun mulla on niin kuin huippufiilis. Eli että tavallaan niin kuin mä oon täysin itseni ja avoin siinä, ja mulle se fiilis tulee siitä, kun mä pääsen esiintymään. Niin tavallaan niin kuin mä ajoin itseni sillä siihen tilaan, missä mä halusin olla, kun mä starttaan kilpailun. Ja joku toinen taas halusi olla täysin niin kuin sulkeutuneen siihen omaan, niin kuin omaan ajatteluun, omaan mielentilaan. Et me ollaan tosi erilaisia. Meidän on hyvä niin kuin tiedostaa ja ymmärtää, että mitkä on ne meidän parhaat tavallaan niin kuin keinot ja tavat päästä siihen tilaan, missä sä haluut olla silloin, kun sä esimerkiksi teet jotain huippusuoritusta. Mm. Niin ja tuommoisen pelleilyn kautta niin siihen tekemiseen saa varmaan semmoista tarvittavaa rentoutta, että mikä kuitenkin helpottaa sitten tietenkin siinä, että jos sun pitää olla räjähtävä, niin sulla on hyvä, että sulla on kuitenkin se rento pohja, että mistä sä pystyt sitten kytkemään. Joo, ehdottomasti, että kyllä se, ja siis oikeastaan niin kuin jos miettii nyt ihan puhtaasti pikaluistelukilpailun kautta ja mietin tätä flow-tilaan pääsemistä, niin se flow-tila nimenomaan syntyy silloin, kun ensinnäkin mä oon itse varma, se on niin kuin ensimmäinen asia. Eli mä tiedän, että mä oon valmistautunut siihen hyvin, mä luotan omiin kykyihini, ja sitten toinen, että mä en niin kuin stressaa siitä turhaan, vaan mä oon rentona siinä startissa. Ja mä muistan esimerkiksi mun viimeinen vuosi, 2017-2018 vuosi, niin mä olin Euroopan mestaruuskilpailuissa. Mä en ollut koskaan voittanut arvokisamitalia mun urallani, vaikka mä 16 vuotta luistelin niin ammattilaisena. Niin noin 80 metriä, kun oli luisteltu, niin tiedätkö, mulla tuli semmoisia ajatuksia mieleen, että nyt menee muuten hyvin, että mun ei tarvitse yrittää yhtään sen enempää kuin mitä mä osaan. Ja jotenkin miettii, että miten mä mietin tommosia asioita kesken kisaa, mutta siinä mulla tuli semmoinen fiilis, että tiedätkö, mä olin niin kuin flowssa, että tiedätkö, kaikki muu oli sulkeutunut pois siitä. Mä ajattelin vain ja ainoastaan niin kuin sitä hetkeä, mä yhtäkkiä niin kuin havahdun itsekin siihen, että tiedätkö, nyt mennään oikeasti kovaa, eikä mun edes tarvitse yrittää mitään niin kuin ekstraa. Niin tää on niin kuin yksi semmoinen siis niin kuin isoimmista muistoista tavallaan niin kuin mun uralta, milloin mä koin tavallaan, että mä pääsin tosi mahtavasti niin kuin siihen flow-tilaan. Mites vois vähän avata kuulijoille, kun nyt jo luistelusta puhuttiin, niin että minkälainen laji on kyseessä? Koska aika moni on ehkä kokeillut luistimilla oloa, mutta se ei vielä ihan ehkä vastaa pikaluistelua, niin avaatko vähän niin kuin minkälainen se laji on luonteeltaan ja mitä kaikkea siihen kuuluu? Joo, pikaluisteluhan on varsinkin ne matkat, mitä mä luistelin. Mä luistelin siis 500 metriä, 1000 metriä, ja nyt jos puhutaan pelkästään niistä, niin puhutaan siis todella räjähtävistä, nopeista matkoista. Toinen kestää noin 35 sekuntia, toinen kestää noin minuutti 10 sekuntia. Eli aika lyhyitä matkoja. Ja käytännössä niin kuin 500 metriä mennään alusta loppuun niin kovaa kuin päästään, eli aivan täysiä. Sulla on noin 45 senttiä pitkät terät siinä tavallaan siinä kengän alla. Ja sitten sä oot semmoisessa niin kuin trikoossa, todella ihon myötäistä trikoossa, koska tuulen vastus on jään kitkan kanssa niin kuin kaikkein suurimmat tekijät, mitkä hidastaa luistelijaa. Ja sitten kilpaillaan niin sanotusti mies miestä vastaan siinä mielessä, että siinä on aina kaksi kerrallaan radalla, mutta periaatteessa sillä mitään merkitystä, voitat sä vai häviit sä sen mies miestä vastaan kilpailun, koska ainoastaan ajalla on merkitystä. Eli vaikka sä häviitkin, niin sä voit olla ihan hyvin palkintopallilla kakkonen, jos se on ollut tosiaan vaikka maailman paras sun kaveri. Mutta siinä ehkä niinku yksinkertaisuudessaan nuo asiat. Sitten pikaluistelurata on 400 metriä pitkä, niin 500 metriä on aina, että lähdetään suoran alusta ja luistellaan se ensimmäinen suora ja sen jälkeen tasan kierros maaliin. Se on se mun tavallaan favorite matka ollut aina. Ja tuossa Jari Kupilalla oli Elmo-lehdessä tämmöinen kuvaus, mikä jäi
jäi mieleen, kun oli tämmöinen, että aluksi brutaali voimalaji kiihdytyksessä, herkkää balettia kurvissa ja kuin pitkää alamäkeä maastohiihdossa suorilla. Niin tämä jäi mieleen, koska siinä oli niin paljon sitä monipuolisuutta, että se ei ole vaan se yksi suora tykitys, vaan että siinä on tavallaan sitä herkkää osaa ja taito-osaa hyvin paljon mukana. Joo, toi herkkä osa, mä luulen, että siinä nimenomaan kuvataan sitä kaareluistelua. Jos mietitään sitä, että me luistellaan kuitenkin parhaillaan yli 60 kilometriä tunnissa, se terän leveys on noin 1,1 millimetriä. Ja tavallaan mietit, mitä voimia siinä tulee, kun se kaarteen säde on noin 25 metriä. Niin tavallaan siinä mennään niin hurjaa vauhtia sen 1,1 milliä niin kuin paksun terän päällä, plus että sä vaihtelet jalkaa siinä tavallaan niin kuin lennosta, niin se on kyllä melkoista taiteilua välillä, ja varsinkin silloin, kun sä niin kuin rupeat pääsee huippuvauhteihin ja saat ekoja kertoiluista, että oikeasti ihan sairaan kovaa siellä jäällä, niin ne kaarteet on kyllä pelottavia jopa. Ja jotkut itse asiassa luistelijat jopa niin kuin jää semmoisiin niin kuin ongelmiin, että ne joskus kaatuu siellä kaarteessa ja siitä jää semmoinen niin kuin kammo, että ei pääse vaan niin kuin sen yli, ja ne on niin kuin haasteet asioita. Ja sitten tosiaan, kun 500 metriä tullaan maaliin sitä vikaa suoraan, niin sitten siinä pyritään pitää tosiaan pitkää puristusta ja vähän niin kuin lasketeltaan salamäkeen. Tavallaan pyritään pitää sitä vauhtia niin kovana kuin mahdollista, koska se rupeaa siinä vaiheessa jo hiipumaan se vauhti sitten. Minkälaisista nopeuksista tässä puhutaan suunnilleen, että kuulijat saa vähän koppia, että minkälaista vauhtia pikaluistelija kiitää? Huippunopeus on tosiaan jotain 61-62 kilometriä tunnissa. Eli sä voit kuvitella sen, että jos sä nyt mopolla ajat sitä 4-5 ja sä kaadut sen kanssa, niin se sattuu. Ja sitten jos sä meet siitä vielä parikymmentä kilsaa kovempaa, niin vaikka siellä miten on pehmusteet siellä laidoissa, niin kyllä siinä ilmat lähtee pihalle aika helposti, mutta harvoin siinä niin kuin sattuu sit mitään niin kuin oikeasti vakavampaa. Että kyllä sitä itsekin niin kuin lähestulkoon joka vuosi niin kuin kaatuu sen kerran pari yleensä treeneissä, harvemmin kisoissa, mutta sielläkin joskus. Ja se vielä tietysti plussana, että siinä mennään tietyssä määrin pää edellä etukenossa, että se vähän luo sellaista ekstra tunnetta. Jäin miettimään jopa sitäkin, että pääseekö missään lajissa pelkällä keholla tavallaan kovempaa? Se on ihan totta, ja onko toikaan nyt pelkkä keho, että onhan siinä ne luistimet, mutta siis jos vertaa niin kuin ratapyöräilyyn, niin vauhdit on itse asiassa aika samanlaisia pikaluisteluissa ja ratapyöräilyssä. Ratapyöräilyssä mennään ihan himpun kovempaa, mutta sitten taas esimerkiksi niinku lähteminen on ratapyörällä paljon hitaampaa. Mutta siihen sitä ehkä voi verrata, mutta se on ihan ehdottomasti siis nopeampia lajeja kyllä niinku ihmisen omalla keholla ilman mitään apuvälineitä. No mikä sinua vetoaa pikaluistelussa? Et rakastat sä vauhtia vai mikä siinä on se juttu sinulle? Kyllä se vauhti niin on ollut aina se yksi juttu, ja sitten toinen on se haastavuus. Et musta on ihan hauska, että mä taisin luistella se 28 vuotta suurin piirtein mä luistelin, ja mä en vieläkään osaa luistella. Siis täydellisesti. Kyllä mä jotenkin osaan luistella, mutta siinä niinku edelleen niinku vuosi vuodelta, vaikka mä olin yli 30 viimeisenä vuosina, niin pystyn niinku kehittymään. Mullehan moni sanoi, tiiätkö, kun mä 30 tein semmoisen päätöksen, että mä muutan Kanadaa. Niin, koska mä halusin päästä kunnon harjoitusolosuhteisiin ja saada maailman parasta valmennusta, niin mulla oli vähän silleen jotkut jopa, että no onko tosiaan järkeä, kun ei nyt 30-vuotiaana enää pysty kehittymään. Niin mä 30-34-vuotiaana joka ikinen vuosi luistelin uuden Suomen ennätyksen ja niin kuin kehityin edelleen siinä. Ja se perusti pitkälti siihen, en mä usko, että mä ihan älyttömästi niin kuin kehityin niin kuin fyysisesti, vaan nimenomaan niin kuin teknisellä puolella. Eli mä koko ajan niin kuin oivalsin uusia ja uusia juttuja. Suomalaisen pikaluistelijoilla se ongelma, kun täällä ei ole pikaluisteluhallia. Eli me luistellaan tuossa ulkona, jos luistellaan, käytännössä sen takia mä matkustin niin paljon kilpailun aikana, mutta meillä tulee niin paljon vähemmän suorituksia. Jos mietitään tämmöisiä niin kuin jotain Malcolm Gladwellinkin niin kuin tuomaa, tai ei keksimään, mutta ehkä tämmöiseksi niin kuin tunnetuksi tämmöistä 10 000 tunnin teemaa, niin suomalaisen luistelijoilla se 10 000 tuntia täyttyy aika paljon myöhemmin kuin esimerkiksi kanadalaisen luistelijoilla, ketkä pääsee luistelemaan sanotaan 3 kertaa enemmän joka vuosi kuin niinku esimerkiksi me. Niin siinä mielessä tavallaan niinku se ihan puhtaasti se niinku harjoittelun määrä ja sen kurvien määrä, miten monta kertaa mä luistelin niitä kaarteita, niin ihan puhtaasti sekin varmasti toi semmoista tietynlaista varmuutta ja uudenlaista teknistä osaamista siihen, niin kun mä siellä Kanadassa sitten asustelin. No liittyykö sulla tuommoiset syvimmät flow-kokemukset, mitä oot kokenut, niin liittyykö ne pikaluisteluun vai onko ne tullut jollain muulla kentällä?
tosi vaikea lähteä analysoimaan, että mikä nyt on ollut niin kuin syvin kokemus, että ja tosiaan niin kuin nyt semmoisia selkeitä asioita, missä mä oon päässyt flowhun, niin on nimenomaan luistelukilpailut ja sitten esiintymiset. Ne on niin semmoiset selkeimmät asiat. Ja sitten se oli mielenkiintoista, kun sä vähän tuossa alkuintrossa sanoit, että voi olla, että puhutaan myös uskosta tai uskonnosta jonkun verran. Niin mä rupesin itse asiassa miettimään, että en ole koskaan miettinyt niin kuin hengellisyyttä ja flowta niin kuin samassa asiassa. Mutta nyt kun mä rupean miettimään tavallaan, niin kuin, mä tosiaan kuulun niin kuin helluntai-seurakuntaa ja se meininki on aika semmoista karismaattista ja vapaata ja on kielillä puhumista erilaisia asioita. Ja mä rupean miettimään jotain tämmöistä tilaa, niin itse asiassa se varmaan muistuttaa aika paljon niin kuin tämmöistä flow-tilaa, se semmoinen tavallaan niin kuin syvään, intiimiin rukoukseen pääseminen. Niin tosi mielenkiintoinen aihe, että oli hauska, että sä nostit tämän esille, koska ei ole tuossa itsellä tullut koskaan mieleen. Joo, kyllä uskontoihin ja ylipäätänsä niin kuin spirituaaliseen ympäristöön liittyy tosi paljon. Ja ihan jo tavallaan monissa uskonnoissahan jo vaikka se niin kuin fyysinen tekeminen, vaikka kumartaminen ja muu tai toistojen tekeminen, niin sehän jo itsessään vie vähän niin kuin flowhun tai jonkin asteeseen vaikkapa transsitilaan, kun toistaa jotakin. Ja on tietyssä ympäristössä ja siinä on niin selkeä intentio usein takana, niin ne tavallaan luo aika paljon pohjaa mahdollisesti flowlle. Joo, ihan varmasti. Ja kyllä mulla tulee siis semmoisia niin kuin mieleen semmoisia hetkiä jostain, tiedätkö, leireiltä tai jostain, että meillä on vaikka ollut, kutsutaan ylistykseksi semmoisia hetkiä, kun esimerkiksi joku bändi soittaa musiikkia ja ne biisit on semmoisia, että kaikki laulaa siinä mukana, niin on ollut semmoista niin kuin ylistystä ja sitten välillä ollaan rukoiltu ja tälleen näin, että sä yhtäkkiä 2 tuntia on mennyt ja sä silleen niin kuin tavallaan niin kuin herähdät, että hetkinen, että menikö oikeasti 2 tuntia, että tämä tuntuu ihan niin kuin hetkeltä, niin kyllähän se varmasti nimenomaan on niin kuin tuommoisessa tilassa olemista. Joo, ja sinähän paljon ryhmäflow vaikuttaa myös, että kun tekee sitä yhdessä, niin sillä on aika iso impakti. Joo, se on varmasti nimenomaan niin kuin hengellisissä asioissa niin kuin se, mikä auttaa tosi paljon tavallaan semmoiseen syvään rukoukseen tai ylistykseen, ja ehkä tässä voisi puhua nimenomaan flow-tilasta pääsemiseen. Et mä oon tossa täysin samaa mieltä, mutta täytyy sanoa, että ihan todella semmoinen niin kuin omaa maailmaa jopa mullistava niin kuin ajatus. Jos mennään tuohon luisteluun vielä, niin miltä se tuntuu, kun sä putoat flowhun luistelun aikana, niin minkä näköinen se kokemus? Sitä vähän tulikin tosiaan avattua, mutta mitä siinä tapahtuu ennen sitä ja miltä se tuntuu siinä itse tilassa? No ennen sitä se vaatii jonkunlaisen niin kuin latautumisen ainakin mulla. Eli nimenomaan sitä flow-tilaa ei juurikaan synny treeneissä, koska treeneissä semmoista samanlaista latautumista niin kuin ei ole. Et joskus mä kyllä muistan niin kuin jossain oikeasti tosi kovissa treeneissä, niin on tullut semmoisia samantyyppisiä tiloja. Se nimenomaan ehkä johtuu siihen, että niihin koviin treeneihin niin kuin latautuu vähän eri tavalla. Et mulla se ainakin niin kuin vaatii tosiaan jonkunlaisen niin kuin henkisen että fyysisen niin kuin selkeän latautumisen, että nyt on tulossa jotain, mikä ei ole arkipäiväistä. Ja sitten toinen asia ehkä se, että se oikeasti vaatii sen, että mulla tekniikka toimii ja mä oon hyvässä kunnossa. Koska niin kuin, lukemattomat kerrat mä oon ollut kilpailuissa, että homma ei ole vaan toiminut. Ja sulla on niin kuin kilpailunkin aikana semmoinen fiilis, niin kuin, että vitsi, että mä pakko yrittää. Kun sillä se ei koskaan kuitenkaan tuu. Mutta niin kuin, vaikka sä ajattelisit, että älä yritä, niin sit kun pyssy napsahtaa, niin sit kuitenkin sä yrität. Eli mulla se vaatii nimenomaan sen, että mä pääsen semmoiseen niin kuin fiilikseen, myös tunteeseen, niin kuin fyysisesti, lihaksellisesti semmoiseen tunteeseen, että on helppoa. Että ne on niin kuin semmoisia tunnusmerkkejä. Ja sitten tosiaan, mitä mä tuossa vähän kuvailinkin jo, niin se, mistä mä sen itse huomaan, niin on yleensä se, että mä rupean miettimään itseäni vähän niin kuin toisesta perspektiivistä. Eli mä jotenkin niin kuin yhtäkkiä huomaan, että hei, että tämähän onnistuu hyvin, tai sitten mä mietin jo valmiiksi silleen, että no hei, tossa on tulossa toi seuraava kaare, että nyt mä muuten otan ton niin kuin tosi tarkasti, tai tälleen, kun sit taas jos sä et ole siinä flow-tilassa, sä meet, niin sä vähän niin kuin jopa lasket jotain askelia, ja sä mietit silleen, että no mistä kohtaa mä menen sisään. Sitten flowssa niin kuin sä mietit paljon isompia kokonaisuuksia kuin semmoisia yksityiskohtia, ainakin niin kuin mulla itsellään niin kuin se on. Miltä aika tuntuu
niin kuin, tai se, millä tavalla aika muuttuu siinä vaiheessa, kun lähdetään menemään noin kovaa, koska mietin, että se, siinä vaiheessa, kun keholla päästään hirvittävää vauhtia, niin se ajan kokemus kyllä niin kuin muuttuu jollain tavalla. Niin. Se, millä se tuntuu siltä, että sulla on paljon aikaa. Eli ehkä jos tälleen kliseisesti nyt sanoisi, niin tuntuu, että aika hidastuu. Mutta en mä sitä ole ajatellut koskaan tolleen, vaan musta on vaan tuntunut, että mulla on tosi paljon aikaa päättää. Esimerkiksi otanko mä vielä yhden potkuparin vai enkä mä ota yhtä potkuparia ennen sitä kaaretta. Kun sitten taas semmoista, silloin kun mä en ole flow-tilassa, niin se tulee tosi nopeasti se päätös. Ja siksi ehkä tulee tehtyäkin väliin niin kuin hätiköityjä päätöksiä. Eli jotenkin niin kuin tuntuu, että silloin sulla on enemmän aikaa niin kuin miettiä, enemmän aikaa havainnoida, ajatella. Mites jos vertaat tolleen tavallaan aikaista kisauraa ja myöhempää, niin parantuiko flowhun virittäytyminen miten paljon, että jos miettii vaikka 2006 Torinoa ja 2018 Pyeongchangia, niin muuttuiko tavallaan flowhun virittäytyminen tai flowhun pääseminen kisassa? No mun oikeastaan ehkä snadisti vaikea vastata, koska mä en niin kuin, miten mä nyt sanoisin, mä en aktiivisesti pyrkinyt pääsemään flowhun. Mä aktiivisesti pyrin luistelemaan mahdollisimman hyvän suorituksen, ja se flowhun pääseminen tai flowhun jopa joutuminen, jos miettii näin, niin tapahtui niin kuin niistusti sivutuotteena. Eli se ei ollut mulle niin kuin missään vaiheessa se tarkoitus tai pyrkimys. Mutta kyllä mä niin kuin, jos mun muisti niin kuin yhtään pelittää, niin kyllä niitä flow-tilan kokemuksia on ollut enemmän silloin, kun mä olen ollut lähempänä maailman kärkeä. Eli tavallaan mitä parempi mä oon ollut siinä asiassa, mitä mä teen, niin sitä enemmän niitä flow-kokemuksia on syntynyt. Eli jollain tavalla se ehkä mulla on ainakin niin kuin korreloinut suoraan siihen, että pääseekö siihen flow-tilaan vai ei. Ja sitten toinen asia on se tosiaan, että onko mä nauttinut siitä luistelusta. On ollut myös semmoisia vuosia, milloin mä en ole nauttinut siitä. Ja ne yleensä ajoittuu myös semmoisia vuosia, milloin ei mene hirveän hyvin. Ja silloin se flow-tila on kyllä ihan kivien ja kantojen alla, että ei siihen ole helppo päästäkään. Mutta tosiaan on tosi vaikea saada, että onko se tavallaan virittäytyminen, se flow-tila on muuttunut, koska mä en ole siihen aktiivisesti pyrkinyt. No pystytkö sitten, jos miettii, niin rentoutumaan paremmin myöhemmällä uralla? No ehdottomasti, että kyllä se niin kuin, ihan elämän kokemus, semmoinen tietynlainen, ja myös se, että oppii tuntea paremmin itseään, tiedostaa tavallaan, että et minkälaisia ajatusmalleja ja uskomuksia itsellä on, ja kaikkea tämmöistä. Ja mä muistan tosi pitkälle mun uraani, mulla oli aina tietysti semmoinen kaava, että kun päivää ennen kilpailua meillä oli aina niin kuin kenraaliharjoitus, vähän niin kuin. Ja niin jos mulla meni kenraaliharjoitus tosi hyvin, niin mulla oli aina huono fiilis, koska mä tiesin, että vitsi, kisa tulee menee huonosti. Mulla oli semmoinen kaava tullut. Ja sitten jos kenraaliharjoitus meni huonosti, mä tiesin, että jes, nyt tulisi hyvä kisa. Niin tämmöisen tavallaan niin katkaiseminen esimerkiksi, niin siihen meni tosi tosi kauan aikaa. Ennen kuin mä niin kuin tietysti mielessä vaan niin kuin päätin ja hyväksyin sen, että tiedät, että ei ole mitään niin kuin totuuden perää. Että se on sattunut joskus, ehkä muutaman kerran sattumalta peräjälkeen, ja sitten mä oon tavallaan niin kuin luonut siitä itselleni uskomuksen tai ajatusmallin mun päähän, että näin se menee. Ja niin kuin tämmöistä asioista niin kuin pois pääseminen, niin perustuu myös tosi pitkälti siihen, että sä opit tuntea ittees paremmin. Ja myös se, että ehkä joku ihminen olisi vähän niin kuin haastamassa siinä, koska mehän katsotaan tätä elämää niin kuin niiden omien silmällä siihen läpi. Eikä me nähdä niin kuin elämässä, tai me nähdään elämässä totuuksia, mutta mitkä ei ole absoluuttisia totuuksia, vaan ne on vaan meidän silmälasien läpinähtyjä totuuksia. Et joku pystyisi oikeasti vähän niin kuin, totta kai heidän omien silmälasiensa läpi, mutta vähän niin kuin kyseenalaistaa välillä niitä meidän omia totuuksia, niin se avartaisi tosi paljon ja helpottaisi niin kuin monien ihmisten elämää ja tavoitteiden saavuttamista ja niin kuin ehkä jopa flow-tilaan pääsemistä ja merkityksellisen elämän kokemusta ja kaikkea tämmöistä näin. Että mulla oli ainakin itsellä oli se niin kuin ongelmana pitkään, että mä olin tosi mustavalkoinen tyyppi. Et oli oikein tai väärin, ei ollut mitään harmaan muotoisia välissä. Ja se kyllä niin kuin, se vähän niin kuin omaan nilkkaan sattui pitkään, mutta se on ollut niin kuin semmoinen sanotaan viimeisen 10 vuoden niin kuin mun ehkä iso kasvu tässä elämässä, että oppinut tuntea enemmän itseäni, ruvennut näkemään niitä myös harmaan värejä.
tässä elämässä ja ymmärtää sen, että se, mitä mä näen, ei ole tosiaan niin kuin absoluuttinen totuus, vaan se on vaan niiden mun silmälasien läpinäkevä totuus. Keiden avulla sä oot, tai ketkä on toiminut sulle tässä semmoisena ehkä niin kuin peilauspintoina, ketkä on auttanut näkemään ehkä ne harmaan sävyt paremmin? No mulla on ollut tommosia pienimuotoisia mentoreita kuin Tony Robbins, sitten Jack Canfield, eli siis käytännössä kirjat. Eli mä joku 8 vuotta sitten mä innostuin lukea kirjoja. Ennen sitä hetkeä, että mä olin elämässäni lukenut ehkä 10 kirjaa koko elämäni aikana. En mä tykännyt lukea kirjoja todellakaan. Ja sitten mä luin jonkun semmoisen hyvän kirjan, mistä mä innostuin tosi paljon. Mä ajattelin, että vitsi, että mä voin oikeasti oppia tosi paljon. Mä en ole käynyt hirveästi kouluja, mä oon YOM-ergonomi, mutta mä tajusin, että mun on pakko jatkaa niin kuin kehitystä, että jos mä haluan pärjätä tässä elämässä. Ja mä innostuin lukea kirjoja, mä asetin tavoitteeksi, mä haluan lukea 30 kirjaa vuodessa. Ihan niin kuin 0-30, ja muistan, kun mä menin mun isoveljelle kertoa, mä olin tosi innoissani silleen, että arvaa mitä, tiedätkö, uusi makea tavoite, että mä haluan lukea 30 kirjaa vuodessa. Sitten se niin kuin nojaa siinä tuolilla vähän taaksepäin, laittaa kädet puuskaa ja kysyy mut siis, osaatko sä oikeasti lukea? Tämä siis tapahtui, kun mä olin joku 28-vuotias, mutta siis tämä oli hänen tapa kertoa sille, että ei tule tapahtumaan. Ja tiedätkö, mä asetin tavoitteen, mä tein hyvän suunnitelma, mä rupesin lukea ja vuoden jälkeen, kun mä laskin, kuinka monta kirjaa mä olin lukenut, niin mä olin lukenut vuodessa 80 kirjaa. Ja sen jälkeen joka ikinen vuosi mä olen lukenut vähintään 50 kirjaa. Ja nämä kaikki kirjat on niin kuin faktapohjaisia kirjoja. Ja eli siis siellä on paljon niin kuin itsensä kehittämiseen ja bisneskirjallisuutta, johtamiseen, aivojen toimintaan, ravintouniliikunta. Tämmöisiä asioita, mitkä mua kiinnostaa, mutta tämä niin kuin mullisti mun maailman. Ja tästä se lähti se mun niin kuin muutos liikenteeseen. Ja se on ollut oikeasti tosi iso ja sitä on nyt ehkä 8 vuotta tosiaan niin kuin kestänyt. Aika siisti siirtymä tolleen, niin kuin, että aika paljon niin kuin, alkuelämä on mennyt niin kuin, kehon kanssa työskennellessä, tai nyt totta kai samalla mieleen, mutta sitten että on myös tullut sitten selkeästi niin kuin, tommoinen uusi ulottuvuus lisään. Joo, ja se yksi niin kuin makea juttu, mikä siinä oli, niin sen kautta mä löysin tietynlaisen tosi vahvan niin kuin merkityksen myös mun luistelulle. Että aikaisemmin se tosiaan oli tosi vahvasti sitä, että mä haluan vaan menestyä, mä haluan voittaa kultamitalle. Ja sitten yhtäkkiä noiden kautta niin mulla tuli paljon tärkeämmäksi se, että mitä mä pystyisin tekemään muille siellä. Tiedätkö, mä rupesin, niin kuin, mulla tuli semmoinen ihan hölmö tapa, jos näin niin kuin miettii kilpailijana, niin mä rupesin kehumaan ihmisiä tiedätkö, ennen kilpailua. Tiedätkö, kaikki mun kilpakumppaneita, niin mä rupesin aina kehua, että vitsi näytti muuten hyvältä sun verryttely tänään, että sä tulet varmaan menestymään. Ja sitten kun pari kertaa osui kohdalle ja ne tuli silleen, että miten sä tiesit etukäteen, kun sitten ne voitti kilpailu tai oli mitalleilla. Ja mä koin, että se on niin enemmän mun niin tehtävä. Et mulla ei, niin kuin, mulla ei viimeisimpinä vuosina enää se, niin kuin, se voitto ollut se tärkein asia urheilussa todellakaan. Vaikka totta kai mä yritin, se oli mun tavoite. Mä yritin voittaa. Mutta se merkitys löytyi niin itse asiassa ihan muuta kautta. Ja se löytyi sitä kautta, että mä pääsin auttamaan ihmisiä. Ja niin kuin rohkaisemaan ja kannustamaan heitä. Ja ehkä se vähän niin kuin samoihin aikoihin rupesi myös avautumaan se, että mitä mä haluan tehdä urheilun jälkeen. Ja silloin mä niin kuin tavallaan hiffasin se, että vitsi, että mä haluan oikeasti olla auttamassa ihmisiä. Ja mulle henkilökohtaisesti paras tapa auttaa ihmisiä on se, että mä käyn puhumassa tapahtumissa ja yrityksissä ja muuten. Ja siitä niin kuin löytyi tavallaan todella vahva merkitys mun niin kuin elämälle siitä auttamisesta. No yksi teema, mistä sä itse puhut paljon, niin voidaan pompata siihen, niin pettymysten käsittely. Niin mitä niin kun tiedän, että sulla on tästä ainakin esimerkki tarinaa sinun uralta? No muutama pieni. Joo, mullahan meni niin kuin, homma oikeastaan lähti liikenteeseen, tai on se tietenkin aikaisemmin, mutta semmoinen iso oikeasti valtava pettymys tuli 2010 vuonna Vancouverin olympialaisissa. Silloin luisteltiin vielä 500 metriä 2 kertaa, ja ne laskettiin yhteen ne ajat, ja ekan luistelun jälkeen, että mä johdin kilpailuun, mä olin menossa kohti olympiavoittoa, ja toisen luistelun viimeisessä kaarteessa mä horjahdan pikkasen ihan omasta virheestäni, ajauduin sinne ulkoradalle, ja maaliin tullessa huomaa, että mä oon tippunut viidenneksi. 300 osaa mitallista, mikä on niin kuin 48 senttiä matkassa, jos mitattaisi. Niin. Ja se oli semmoinen niin kuin pettymys, mikä ajoi mut itse asiassa tosi niin kuin, vähän niin kuin synkkiin vesiin aika pitkäksi aikaa. Mulla meni yli vuosi, etteikö mä joka ikinen päivä olisi miettinyt sitä, että miksi mulla piti käydä näin. Että. Ja sitten vielä, kun tiedät, sä
tosiaan mä oon hengellinen ihminen ja tälleen, ja mä koin, että tavallaan tämän piti olla jopa johdatus ja tarkoitus, että niin kuin mä tuun menestymään niissä kilpailuissa, niin se ajoi mut tosi pitkäksi aikaa niin kuin synkkiä vesiä, ja se ongelma oli siinä, ei itse asiassa ollut siinä, että mä en niin sanotusti olisi osannut käsitellä pettymyksiä, että kyllähän mä olin pettynyt sitäkin ennen, vaan se ongelma oli siinä, että vähän niin kuin vaivihkaa ennen niitä kilpailuja, mun identiteetti oli päässyt vähän niin kuin kietoutuu liikaa niin kuin sen ympärille. Musta rupesi tuntua siltä, että Mika Poutalon pitää olla olympiamitalisti. Et jos mä en olympiamitalisti, niin mä oon ihan nobody. Et eihän ketään kiinnosta, ketkä urheilijat, kelle ei olympiamitali. Et eihän nyt Flow Academia kutsu mitään entisiä urheilijat, kelle ei ole olympiamitalleet heidän vieraaksi. Että miettikää nyt. Ja tavallaan niin kuin, samalla kun mä epäonnistuin, niin samalla se mun identiteetti murtu. Ja sen jälkeen, tiedätkö, kun sulla on se epäonnistuminen käsissä ja samalla tavallaan niin kuin yhtäkkiä susta tuntuukin, että sä oot ihan nolla, että sun elämällä ei ole mitään merkitystä, niin se on aika vaikea tapa käsitellä pettymystä. Ja se niin kuin, vähän niin kuin se identiteetin rakentamiseen meni se vuosi, että mä taas ymmärsin, että tiedätkö, että okei, että no ei se itse asiassa loppupeleissä määrittelekään mua ihan täysin se, että miten nopea mä nyt oon siellä jääradalla. Vaan että aika monet muut asiat määrittelee sen, että kuka mä oikeasti oon ja onko mulla merkitystä. Ja sitten 8 vuotta siitä eteenpäin, niin tosiaan oli mun viimeiset olympialaiset 2018 vuonna Pyeongchangissa Etelä-Koreassa. Uskokaa tai jälkeen, niin mä hävisin toisen kerran elämässäni 300 osaa olympiamitalista. Täysin samat 100 osat. Sillä kerralla mä tulin sentään 4. Mutta olisi tietenkin hauska sanoa, että se pettymys ei tuntunut missään. Että musta oli tullut niin vahva tyyppi, että se oli ihan niin kuin piece of cake. Mutta se pettymyksen hetkellähän se tuntui ihan yhtä pahalta. Se tuntui tietysti siltä, että mä oon hukannut 3 vuotta elämästäni, muuttanut Kanadaan mun perheen kanssa, roudannut kaikki perheen ja kaikki sinne ja tavallaan hukannut elämääni nyt tämän takia, enkä mitään tule palkinnoksi. Mutta sitten kun mä pääsin siitä niin kuin sen alkupettymyksen yli, niin yhtäkkiä se pettymyksen käsittely oli aivan toisenlaista, koska se identiteetti ei hievahtanutkaan. Eli mä tiesin täysin, että kuka minä olen, mitkä asiat määrittelee sen niin kuin mun arvon tässä elämässä sun muut, niin se pettymyksen käsittely oli ihan erilainen. Ja 2 päivää sen kilpailun jälkeen mä tein Facebookia ja YouTubeen semmoisen videon, että miten mä käsittelen pettymyksiä, semmoinen 10 minuutin monologi, missä mä vaan puhun siihen kameralle. Ja sitä sitten Facebookissa katsottiinkin semmoinen 2500 kertaa ja YouTubessa vajaa 100 000 kertaa, niin se ihan hyvin löi läpi. Mutta silloin mä olin jo 2 päivää sen jälkeen, mä olin valmis niin kuin kertoa ihmisille, että miten mä käsittelen mun pettymyksiä, kun 8 vuotta sitten mulla meni siihen yli vuosi. Niin tää oli tavallaan semmoinen huikea oppi, ja se kaikki oppi itse asiassa niin kuin konkretisoitu siihen, että sulla pitää olla niin kuin selkeä identiteetti, ja sun pitää ymmärtää, että mistä se identiteetti koostuu. Eli se ei ollut enää niin kuin mitään pettymyksen käsittelyn kikkoja, vaan se oli paljon syvemmällä niin kuin tavallaan minuudessa se oppi. Niin, kyllähän tuossa se identiteetti muuttui ehkä sitten monipuolisemmaksi ja monisävyisemmäksi, että jos se aikaisemmin oli vaan ankkuroituneena puhtaasti siihen voittajan, että Mika Poutalon pitää olla tämä voittaja, niin sitten myöhemmin siihen oli tullut sitten semmoisia ulottuvuuksia, joille se voittaminen oli se ja sama, että se ei niin kuin ikään kuin kaikki munat ollut samassa korissa. Joo, just näin. Ja siis totta kai meidän identiteetti, sehän koostuu monista eri asioista. Mutta mä oon jopa sanonut niin kuin mun opetuksissani, niin kuin, että mun mielestä esimerkiksi työidentiteetti, niin me ihan liikaa identifioidaan itseämme jonkun tittelin mukaan tai jonkun yrityksen mukaan. Et mä ainakin itse niin kun pyrin identifioimaan mun esimerkiksi työidentiteettiä, kun mä mietin mun työidentiteettiä, että onko mä nyt puhuja tai onko mä yrittäjä, niin mun mielestä mä en oo, vaan mä haluaisin nähdä itseni, tai mä oonkin päättänyt ja nähnyt itseni, niin kun, että mun työidentiteetti on olla auttaja, koska se on se syy, minkä takia mä puhun, se on se syy, minkä takia mä yritän. Ja jos nyt tapahtuisi tavallaan vaikka, että mä olisin jossain onnettomuudessa ja mun ääni lähtee ja mä en pysty enää puhumaan, niin jos mun työidentiteetti olisi olla puhuja, niin jälleen kerran se mun työidentiteetti romahtaisi. Mutta koska mä oon auttaja, niin mä voin ruveta kirjoittaa kirjoja, mä voin ruveta tekemään jotain muita juttuja, mä pystyn edelleen auttaa ihmisiä. Ja sama tavallaan tässä näin, että jos sä oot töissä jossain yrityksessä ja sut vaikka lomautetaan tai sä oot YT:ssä ja joudut pihalle sieltä, mikä esimerkiksi tällä hetkellä niin on aika monella, niin tavallaan se identiteetti ei muutu mihinkään, koska sä voit sitä sun tarkoitusta tehdä myös toisessa yrityksessä, mikä onkin tavallaan se identiteetin se pääasia. Ja tällä tavalla mä niin kuin toivoisin, että ihmiset vois miettiä vähän syvällisemmin, että miksi me tehdään sitä, mitä me tehdään, eikä että mikä nyt on se keino, se väline, millä me tavallaan toteutetaan itseämme.
Niin, että se et löytää sen semmoisen perustehtävän ikään kuin sen kaiken alla, mikä siirtyy kontekstista toiseen, niin se, silloin ei tarvitse pelätä sitä, että jos yksi ovi sulkeutuu, niin kun se perustehtävän tiedostaa, niin mä voin viedä sen ja toteuttaa sitä jossain toisessa kontekstissa. Just näin. Ja itse asiassa on tullut mietittyäkään itse, tässä kun kuuntelin, niin tuli mieleen semmoinen, että mitä kauemmas itsestä tavallaan ripustaa sitä vähän niitä identiteetin. Nyt tulee tosi ihan sun metafora, mutta ripustaa pyyhkeitä, mutta anyway, mitä kauemmas itsestään ankkuroi omaa identiteettiä, niin sitä tavallaan hauraampi se on rikkoutumaan. Että mitä lähempänä se on itseä, vaikka sitä vaikka auttamisen mentaliteettia, niin sen tavalla vakaammalla pohjalla se on, mutta jos se on ripustautunut itsestä kauas johonkin ulkoiseen, niin sitä hauraammin elää. Kyllä joo, ja mä tykkäsin paljon tuosta sit Aki Hintsa voittamisen anatomia-kirjassa, kun siellä oli tavallaan hän oli sitten kysynyt näiltä yritysjohtajilta, niin että no kuka sä olet? Niin sieltä tulee ekana tosiaan ne tittelit, ja sitten Aki oli sanonut niin, no se on se, että mitä sä teet työksessä. No sitten oli tullut seuraavaksi niin kuin tavallaan no, jotain menestyksiä ja sitten sanoi, niin no noin on sun saavutuksia. Ja sitten oli tullut niin kuin, tavallaan jopa, mä en muista oliko tämä siinä, mutta mä oon jopa miettinyt näin, että sitten ruvetaan puhumaan niin kuin perheestä tai että no mä oon lasten isä. Ja sitten tavallaan siinähän voisi sanoa niin, että se on tavallaan nyt sun niin kuin perhe, mutta kuka sinä olet? Ja se meneekin tosi vaikeaksi, ei se ole enää helppo kysymys vastata siihen. Että kuka sä oikeasti oot. Niinku, mut mun mielestä mä itse nautin ihan suunnattomasti keskustella tämmöistä asioista, koska nyt mennään vähän niinku pintaa syvemmälle. Sun on pakko olla niinku hauras ja avoin, että sä pystyt keskustelemaan tämmöistä asioista. Sä pystyt keskustelemaan sun menestyksistä ja toista titteleistä ihan kenen ihmisen kanssa tahansa, mutta ei näistä asioista niinku, sä et halua, etkä sä pysty välttämättä keskustella ihan kaikkien kanssa. Ja sitten kaikki on valmiit siihen, ja kaikki ei ole tarpeeksi kypsiäkään siihen. Mutta nämä on niinku ihan mun lemppariasioita kyllä puhuu. Mitä ne muuten oli ne Hintsan, mä en enää muista, että miten se tarkensi sitä, että miten, millä kysymyksillä se sai ihmisiltä irti tavallaan sen kuvauksen todellisesta itsestä, muistatko? Mäkään en muista ihan täysin niitä, mutta mä itse niinku käytän enemmän tavallaan, mä ehkä tuon vähän myös arvoja siihen mukaan ja mä mietin siltä, että mitkä on semmoisia asioita sun elämässä, mistä sä et ole valmis tekemään mitään kompromisseja esimerkiksi. Tai just sit miettimään tavallaan, että jos sä saisit tehdä mitä tahansa tässä elämässä, että rahalle ei olisi merkitystä, niin mitä sä tekisit? Että tavallaan sieltä niin kuin löytyisi. Tai sitten jotenkin, että oot koskaan miettinyt, mikä olisi sun niin kuin elämän tehtävä. Että mikä olisi semmoinen asia, kun sä sen sun elämän aikana saat tehtyä, tai ainakin kuljet sitä kohti, niin sä voisit olla tyytyväinen sun koko elämääsi. Niin tämmöisiä niin kuin kysymyksiä tai ajatuksia mä itse niin kuin heitän joskus, kun sitten asiakkaiden kanssa sparraillaan näitä asioita. Mutta Aki Hintsalla oli yksi kysymys vielä, mikä oli tähän niin kuin lisäkysymykseen, oli se, että hallitsetko elämääsi? Mikä on mun mielestä hyvä kysymys, koska niin, moni voi ajatella silleen heti, että no totta kai mä hallitsen. Sitten kun rupeaa katsoa kalenteria, niin ei se välttämättä ootkaan ihan niin kuin itsestään selvää. Niin, tuossa se kun löytyy se elämäntehtävä, niin se varmaan tuo just sitä laajempaa kontekstia, jossa sitten semmoinen joku yksittäinen kisa tai yksittäinen elämän episodi, niin se ei ole niin merkityksellinen siinä mielessä, että kun katsoo sitä kokonaisuutta, että jossa vaikka se auttaminen on se pääosa, niin sittenhän se ei se niin kuin katoa mihinkään, että jos siinä käy semmoinen hetkellinen kuoppa tulee matkalla, että sä kuitenkin kun sä niin kuin hahmotat sitä laajemmin, niin sitä pystyt kulkemaan sitä myös sitten niin kuin nähdä sen isommassa mittakaavassa. Kyllä ehdottomasti, ja sitten muutenkin niinku se, että sä tiedostaisit, miksi sä teet asioita. Simon Sinek on kirjoittanut semmoisen hyvän kirjan kuin Start with Why. Niin tavallaan niinku ihan yritysmaailmaankin, että kun yritys tietää, minkä takia se on olemassa, niin se ottaa tosi paljon niinku motivaatiota kaiken kannalta. Et sen jälkeen vasta lähdetään miettimään, miten tehdään ja mitä tehdään. Mutta kun tavallaan tiedetään, että miksi me tehdään, niin se on niinku tärkeä asia. Mun mielestä meillä ihmisillä niinku elämässä kaikissa asioissa on hyvä väli miettiä sitä, että minkä takia mä oikeasti teen tätä, mitä mä teen. Ja niinku vähän kyseenalaistaakin jopa niinku sitä, että eikä vaan niinku tyytyy siihen, no ainahan mä oon tehnyt näin. Jos palataan noihin pettymyksiin ja mielialaan ja tunteisiin, niin mites vaikka tolle, jos miettii vaikkapa Vancouverin jälkeen, kun oli se pitkä jakso, että ei pystynyt sitä pettymystä, ei ollut saanut vielä käsiteltyä, niin tavallaan
tukkiko se mahdollisuutta flowhun vaikka siinä vuoden aikana? Kyllä mä uskon, että se tukki. Mulla meni käytännössä silleen, että vähän reilu vuosi sen jälkeen, niin mä olin MM-kilpailuissa, missä mä olin aina ajautunut vähän samaan tilanteeseen. Et mä olin ekan luistelun jälkeen tosi hyvällä sijoituksella, ja mulla oli vielä samat radat, koska se on vähän kriittistä, että kummalta radalta lähtee pikaluistelussa, niin mulla oli ihan täysin niin kuin samanlainen tilanne käytännössä, vaikka mä en nyt ollutkaan voittamassa MM-kisoa, mutta joka tapauksessa. Ja tiedätkö, semmoinen niin kuin pelko tuolla selässä, että mitä jos tämä tapahtuu uudestaan. Että jos tämä uudestaan tapahtuu niin kuin vielä MM-kilpailuissa, niin sitten mä en varmaan koskaan pääse siitä yli. Ja sitten kun mä siinä niin kuin onnistuin, niin se käytännössä oli se viimeinen tikki, mikä niin kuin vapautti mut siitä niin kuin tavallaan sitä pelosta ja sitä ahdistuksesta, että okei, että koska mä tein sen virheen, mä omaan virheeseeni siinä loppupeleissä kuitenkin mokasin sen. Siellä Vancouverin olympialaisissa, kun oli kaksi lähtöä, niin koitko, että olit ekassa lähdössä flowssa, mutta sitten se tunnemaaperä muuttui siinä siihen toiseen lähtöön, että alkoi tulla vaikkapa painetta siitä, että olit ekassa nopein, niin tuliko tavallaan ekstra painetta tai ekstra ajattelua siihen toiseen lähtöön ja estikö se siinä toisessa lähdössä flowta? Toi on tosi mielenkiintoinen kysymys. Ja mulla meni tosiaan silleen, että se eka lähtö, niin se oli semmoinen aika unelmaveto ja varmasti niin kuin täysin flow-tilassa. Ja toiseen lähtöön niin kuin valmistautuessa, niin mä olin ihan sairaan rento, ihan sairaan itsevarma. Mua ei niin kuin jännittänyt pätkän vertaa. Mä olin niin kuin, tosi vaikea kuvailla semmoista tilannetta, että itse asiassa ei ole monta kertaa tullutkaan, mutta musta tuntuu, että mä olin sen niinku väliajankin ihan niinku flow-tilassa. Tiedätkö, että se niinku vaan niinku lenteli. Siinä tuli monta ongelmaa vastaan. Siinä jääkoneet oli rikki ja se myöhästyi, se kilpailualoitus. Ja mun mikään ei haitannut mua. Mä näin, kun jengi niinku stressasi, mutta musta tuntuu, että mikään ei niinku vaikuta muuhun. Mä olin ihan tefloni. Ja mä olin se koko kisan ajan silleen. Mutta sitten siinä niinku tokas kisassa mä sain pikkasen huonomman lähdön. Ja se mun kaveri pääsi vähän niin kuin karkuun. Ja sitten mä ekas karteeskin tein vielä jonkun niin kuin ihan minimaalisen virheen. Ja mä muistan kyllä siellä niin kuin takasuoralla ajatelleeni, että nyt mun pitää vetää vähän riskillä toi vikakaara, jos mä oikeasti haluan voittaa tämän kisan. Ja siinä oli semmoinen tilanne, että jos mä olisin pelannut niin kuin varman päälle, niin mä olisin tosi helposti saanut mitallin. Mutta koska mun tavoitte oli voittaa, niin mä halusin riskillä yrittää, että mä voitan sen. Ja siihen se kaatui loppupeleissä. Ja tuossa on niin kuin tietenkin voi miettiä, että tavallaan niin kuin katosiko se flow-tila siinä mielessä, että kun mulla tuli vähän niin kuin sellainen pakko, että mulla on pakko yrittää riskiä tuossa viimeisessä kaarteessa, niin katosiko se flow-tila siitä, niin eihän sitä tietenkään kukaan sitä ei tiedä, mutta tämä on ihan hyvä ajatus, että nyt kun itsekin miettii sitä, niin se voi olla, että se ainakin häiriintyi jollain tavalla siitä, että se alku ei ollutkaan niin hyvä kuin mitä mä ajattelin, ja sitten mulla tuli semmoinen fiilis, että nyt mun itse asiassa pitää tehdä jotain, mikä ei ollut suunniteltua. Niin kyllä, ainakin jos miettii flown kulmasta silleen, että tuossa ainakin se huomio siirtyi enemmän siitä meneillä olevasta prosessista johonkin niin kuin tulevaisuuden palkintoon tai johonkin semmoiseen jossain tuolla olevaan pisteeseen, mikä sitten taas väistämättä vie pois siitä flow-tilasta. Ja ehkä vielä se, että kun se viimeisen kaarteen riski, niin se, että millä kulmalla siihen lähtee, että oliko se, tai että onko se siitä lähtöisin, että innostuu, että nyt mä haluan tämän haasteen, vai että nyt on pakko ottaa haaste, jos haluaa voittaa, niin se muuttaa äkkiä pikkasen sitä tekemistä ja olemista. Joo, ihan varmasti. Ja siis se virhe, mikä siinä tuli, niin se oli semmoinen klassinen, formuloistakin tuttu niin kuin ajolinjavirhe. Eli tavallaan mä ajoin liian nopeasti siihen niin kuin radan nappuloihin kiinni, ja mulla oli pakko tehdä semmoinen korjausliike. Ja silloin, kun mä tein siinä 60 vauhdissa korjausliikkeen, niin siinä aika helposti sitten horjahtaa, ja siinä kohtaa mä horjahdin, kun mä tein sen korjausvirheen. Eli se ajolinja oli se itse virhe, mutta horjahtaminen oli tavallaan seuraus siitä, mutta se niin kuin näkyi sitten muille se horjahtaminen, eikä se ajolinja virhe. Semmoinen asia, mikä mulla tuli vielä mieleen tuosta niin kuin pettymyksestä, on se, Et jos me mietitään oikeasti, että mikä pettymys on, niin se monesti myös helpottaa pettymyksen käsittelyä. Eli pettymyshän on joku asia,
mikä on tulevaisuudessa, miten me ajatellaan ja toivotaan se menevän jollain tavalla. Ja jos se asia ei mene sillä tavalla, niin se on niin kuin pettymys, me petytään siihen. Ja jos me nyt niin kuin yksinkertaistetaan tätä asiaa, niin pettymyshän on joku tulevaisuuden suunnitelma, eli ajatus. Eli onko oikeasti mahdollista, että tiedätkö, me pilataan meidän elämä tai meidän motivaatio tai fiilis niin kuin moniksi viikoksi tai jopa kuukausiksi sen takia, että joku meidän ajatus ei toteutunutkaan? Ja tälleen, kun tavallaan se tuo niin kuin tosi tavallaan naurettavaan tilaan, niin yhtäkkiä mulla ainakin tuli semmoinen fiilis, vähän niin kuin semmoinen, että onpa naurettavaa, että miten mä voin olla pettynyt, kun se on ainoastaan ajatus, tai oli mun ajatus tulevaisuudesta, mikä tällä hetkellä on menneisyyttä, ja se ajatus nyt ei toteutunut. Eli tavallaan, että kun me voidaan myös, niin kuin, mehän sanoilla voidaan vaikuttaa tosi paljon niin kuin meidän olotilaan ja ajatteluun. Esimerkiksi niin kuin Tony Robbins käyttää paljon sitä, että jos joku asia saa sut aina niin kuin hermostumaan tai vihaseksi, ja sitten aina puhut siitä, vitsi kun mä oon niin vihanen tälle asialle, sanoit, että mitä sä käytät jotain toista sanaa, koska vihanen on niin älyttömän niin kuin tunnelatautunut sana. Mitä jos sä käytätkin, että mua niin kuin jukrattaa nyt niin paljon, niin siitä tulee semmoinen fiilis, tekee me ruveta nauramaan. Silleen, niin se fiilis muuttuu ihan täysin, kun sä vaan muutat sanaa, mitä sä käytät siinä tilanteessa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hyvä ymmärtää, että me luodaan hirveästi tunnelatauksia niillä sanoilla, mitä me käytetään. Ja tämän takia niiden sanojen valitseminen on ihan supertärkeää, mitä me käytetään varsinkin niin kuin pettymyksen hetkellä. Että mitkä on ne sanat, mitä me käytetään. Et tosi usein kuulee just jossain urheilukilpailun jälkeen joku, varsinkin olympialaisten, tiedätkö, että mun elämä on mennyt hukkaan. Ja se on aika iso sanoa, elämä on mennyt hukkaan versus, jos sä sanot silleen, että kyllähän mua nyt harmittaa, kun tämä ei mennyt silleen, mitä mä olisin toivonut. Niin, siinä on aikalainen niin erilainen tunnelataus. Eli ihan puhtaasti tavallaan niin meidän pitäisi enemmän miettiä, että miten me käytetään meidän sanoja, koska niillä on valtava merkitys niin myös meidän tunteeseen. Niin, ja tuossa täytyy niin kuin, vaatii varmaan niin tietoisuutta aluksi siitä, että sä tiedostat, että minkä näköisiä sanoja käyttää, että niin itse tutkiskeluun ja myös sitten, että jos on joku peilipinta, joku, joka pystyy helpottaa myös siinä, mä oon huomannut, että sä käytät aika paljon tällaista näin, että ootko pannut merkille tätä näin? Joo, toi on tosi tärkeä ja tänään just aamulla, mä itse asiassa puhuin tuossa omassa podcastissa, niin mä puhuin niin kuin tapojen muuttamisesta. Ja sitten siinä vähän sivuttiin myös niinku ajattelun ajattelua. Eli sitä, että et ihmiset nyt on vähän niin kuin ainut tämmöinen eläinkunta tai tyyppi tässä maailmankaikkeudessa, ketä oikeasti pystyy ajattelemaan omaa ajatteluaan. Ja jos et sä koskaan hyödynnä sitä, niin sehän on vähän sama asia, kun sä osaisit lukea, mutta sä et koskaan lue mitään. Niin tämä on niinku mun mielestä nimenomaan tullaan siihen, että liian harvoin ihmiset oikeasti ajattelee heidän omia ajatuksiaan. Ja kyseenalaistaa sitä, että onko nämä ajatukset ja ajatusmallit, mitä mä nyt luon tai mitä mä oon luonut, niin onko ne oikeasti semmoisia, mitkä palvelee mua esimerkiksi mun tavoitteiden saavuttamisessa tai jossain muussa. Niin mutta se vaatii tosi paljon niin kuin, tavallaan niin kuin pokkaa itseltään. Se vaatii monesti ehkä jonkun sparrikumppanin siihen. Mutta mä oon itse onnistunut tekemään tosi paljon sitä sen takia, kun mä oon lukenut niin älyttömästi ja käyttänyt aikaa. Niin kuin niiden tavallaan niin kuin harjoitteiden, mitä siellä kehotetaan tekemiseen, niin mä käytännössä olen oppinut sen ihan niin kuin itse, että mulla ei ollut ketään niin kuin mentaalista valmentajaa tai henkistä valmentajaa, ketä olisi mua niin kuin johdatellut sille polulle, vaan mä olen itse käytännössä tehnyt sen niin kuin työn pääasiassa yksin. Mutta ymmärrän toki sen, että siihen se auttaa tosi paljon, jos on joku niin kuin kaveri siinä vähän jeesaamassa. Minkälaiset asenteet sulla on helpottanut sitä, niin että sä oot voinut tehdä sitä yksin, koska monellehan se voi tulla aika iso resistanssi siinä jo, että niin pitäisi lähteä tutkimaan, jos huomaa se, että esimerkiksi epämiellyttäviä ajatusmalleita, semmoisia, että mitkä ei toimine, mitkä on ajanut sua siihen, että sä oikeasti oot ylimpäänsä halunnut tehdä tota? Se, että mä oon ymmärtänyt, miten paljon siitä on apua mun elämässä. Eli tavallaan kun mä lähdin tälle polulle silloin 8 vuotta sitten, niin nopeasti rupesi tulemaan niin kuin tietynlaisia muutoksia mun elämästä, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Ja totta kai se, kun sä näet niin kuin hyviä asioita sun elämässä tapahtuvan, niin sehän rupeaa ruokkimaan sitten tavallaan niin kuin motivaatio ja intoa tavallaan tekemään enemmän. Ja siitä se käytännössä lähti mulla liikenteeseen. Ja sitten toinen asia oli se, että mä ymmärsin tosi niin kuin alkuvaiheessa, että jos mä haluan auttaa muita ihmisiä, mun pitää myös oppia tuntemaan itseni paremmin.
ja oppia ymmärtämään, miten ihmisten aivot toimii, miten tapoja muutetaan, miten ajatusmallit ja uskomukset muodostetaan ja miten niitä pystyy muuttamaan ja kaikki tämmöinen. Eli siinä olisi toinen motivaatiolähde oli se, että mitä parempi musta tulee näissä asioissa, niin sitä paremmin pystyn auttamaan muita ihmisiä niissä asioissa. Eli se on semmoinen vähän kuin kaksipiippunen motivaatiolähde. Niin, se positiivisen, niin kuin hyvän haippiasenteen tai semmoisen drivin kultivoiminen myös, että sitä niin kuin, että hyödynnät sitä iloa ja semmoista niin kuin positiivista drivea, se ehkä mulle välittyy paljon, mikä tulee paljon siitä, että niin kuin pääsee myös jakamaan muille, niin se varmasti niin kuin helpottaa sitä tekemistä tai niin kuin noihin asioihin paneutumista, että ruokkii sitä motivaatioa. On, ja mä uskallan väittää, että aina kun tavallaan sun isoimpiin tavoitteisiin sä saat jollain tavalla yhdistetty sen, että sitä kautta sä pystyt auttamaan jotain muita ihmisiä, niin se jeesaa sua ihan älyttömästi. Tiedätkö, jos sun ainut tavoite on tulla miljonääriksi, niin on siinä vähän vaikea niin kun kaivaa sitä motivaatiota niiden vaikeina hetkinä, että sille se ei ole hirveän merkityksellistä. Mutta jos sä ajatteletkin silleen, että hei, mä haluan tulla miljonääriksi, koska mulla on äärettömän tärkeää, että mä pystyisin lahjoittamaan vaikka 100 000 euroa tolle hyväntekeväisyysjärjestölle, koska he oikeasti tarvii sitä. Ja sä oot päättänyt, että sä vaikka 10% sun tuloista tai omaisuudestaan tai jostain lahjoitat, niin sinä tiettynä vaikka päivänä sille hyväntekeväisyysjärjestölle tai jollekin muulle, niin se antaa ihan erilaisen niin kuin motivaation, drivein sille, kun sä tavallaan teet sitä asiaa myös jollekin muulle kuin itsellesi. En tarkoita täällä sitä, että sä et saisi itse sitä hyötyä. Totta kai saat. Mutta kyllä mä niin kuin uskallan niin kuin väittää, että kaikki isoimmat unelmat ja tavoitteet niin vaatii myös jonkun muun niin kuin hyötyjän siitä kuin sinä itse, että siitä oikeasti tulee niin kuin iso juttu. Mm. Niin tämä ainakin niissä on, ne on herkillä vähän niin kuin romahtamaan, että jos se merkitys on vain itselle, niin sitten just tavallaan huonoina hetkinä voi vähän tuntuu äkkiä merkityksettömältä, jos se vähän niin kuin se oma mieli muuttuu tai ajattelu siihen sitä kohtaa muuttuu. Tai on vaan huonompi tunne maaperä ajatella sitä asiaa juuri sillä hetkellä tai siinä ajanjaksona. Koetko sä, että millä tavalla henkisyys ja uskonto liittyy tähän näin, koska kuitenkin henkisyys, kun sulla on yhteisö siinä, niin onko se vaikuttanut miten paljon sun tapaa hahmottaa tätä asiaa? No kyllä mä luulen, että se niin kuin tavallaan muiden auttaminen, niin se on varmasti aika paljon myös ton hengellisyyden kautta tulee ja Raamatun opetusten kautta ja tälleen näin, niin uskon, että se on vahvasti sieltä lähtöstä. Ja sitten kyllä myös uskon tosi vahvasti, että tavallaan se ilo, se positiivisuus, mikä multa on tullut, niin siinä on oikeastaan niin kuin, siinä on kolme niin kuin asiaa, mitkä mun mielestä siihen vaikuttaa. Ensimmäinen asia, mikä siihen vaikuttaa, on mun mielestä genetiikka. Eli mun äiti on kans tosi iloinen ja tämmönen näin, mutta toisaalta mun veli on paljon semmoisen niinku rauhallisempi ja tämmöisen maanläheisempi kuin minä, mutta mä luulen, että genetiikka on yksi, mikä vaikuttaa siihen. Ja toinen asia on se, että et mä niinku uskon tavallaan, että mulla on semmoinen niinku ilo ja rauha mun niinku uskon takia, että se on niinku toinen asia. Mutta sitten kolmas asia, mitä vähätellään mun mielestä ihan turhaan, on se, että mä oon päättänyt olla iloinen. Että mä oon päättänyt sen, että mä haluan etsiä asioista positiivisuutta ja mä haluan ihan puhtaasti jopa niin pitkälle, että mä haluan, että mun brändi on, niin kuin siihen yhdistetään ilo ja positiivisuus. Ihan puhtaasti näin paljon. Ja tiedätkö, silloin kun tulee vaikeita hetkiä, tulee niin kuin sellaisia tilanteita, milloin ei haluaisi olla positiivinen, niin eihän se tarkoita sitä, että mun pitää aina hymyillä ja niin kuin pitää semmoinen niin kuin fake smile aina niin kuin, että kyllähän mullakin on vaikeita hetkiä ja huonoja hetkiä. Mutta silti joka hetkessä mä oon päättänyt, että mä etin myös positiivisia asioita. Ja esimerkiksi 2018 olympialaisten jälkeen, niin tiedätkö, silloin kun mä tein sitä videoa 2 päivää sen jälkeen, niin mä taisin yhtäkkiä, että vitsi, tämä tulee olemaan kova tarina. Että tiedätkö, ei kellään muulla maailmassa ole tämmöistä tarinaa, että tiedätkö, sä oot 8 vuotta tehnyt duunia, että sä voittaisit kisat, ja niin yhtäkkiä sä häviit uudestaan samoilla sarasosilla. Ja sitten tavallaan se tarina onkin enemmän siitä, että miten mä oon käsitellyt pettymistä, miten mä oon päässyt siitä ylös. Kun se normaali tarina on se, että mä tein 8 vuotta täysiä duunia, ja sitten mä voitin, ja mä kerron teille, miten tulla maailma parhaaksi. Ja se mun tarina olikin täysin toisenlainen, mutta yhtäkkiä mä tajusin, että se on ihan sairaan paljon arvokkaampi tarina, koska semmoisia on paljon vähemmän. Ja siihen ihmiset pystyy paljon paremmin samaistumaan, koska jokainen meistä kohtaa vaikeuksia, jokainen meistä kohtaa ongelmia, mutta jokainen meistä ei ole olympiavoittaja. Niin, jos miettii, että
että maailmassa on aika marginaalinen määrä niitä, ketkä kokee sen voittamisen, mutta sanotaan, että pettymyksen kokemus on aika universaali. Siinä se tarinan hyöty ja siirtovaikutus on aika paljon isompi, että kun se pystyy jakamaan koko maailmalle, kun sitten taas se olympiavoittaminen on kuitenkin rajattu aika niin kuin pienelle porukalle. Just näin, ja tavallaan niin kuin, mä tosi nopeasti ymmärsin sen. Ja tavallaan niin kuin tässä mä niin kuin kuvastan sitä, että mä tosi nopeasti rupesin jo miettimään sitä, että hei, mitä hyvää tässä asiassa on. Kun automaattisesti tiedät, että sä mietit sitä, että mitä kaikkea meni tuhlaa ja hukkaa ja huonoa tässä on. Mutta mä tosi nopeasti pystyn ymmärtämään sen, että vitsi, tässä on oikeasti, tässä tulee olemaan paljon hyvää asiaa. Mutta se täytyy myös korostaa, että 2010 vuonna, kun ekaa kertaa mä hävisin sen olympiamitalin niin kuin niin vähällä, niin silloin myös mä muistan, kun mä samana iltana jo niin kuin rukouksessa niin kuin tavallaan vähän niin kuin kyselin Jumalalta, hei, että mä en ymmärrä, miksi näin tapahtui, mutta mä luotan, että sä pystyt tavallaan niin kuin tuomaan tästä myös jotain hyvää. Ja silloinkin tavallaan mulla oli silloin jo se perusodottamus ja olettamus, että hei, mä uskon, että tästä voi tulla jotain hyvää, mutta täytyy sanoa, että siinä meni aika monta vuotta ennen kuin mä niin kuin näin siinä mitään hyvää. Ja olihan sulla aika iso tavallaan transformaatio selkeästi ollut niin kuin oppimiskäsityksessä suhteessa oppimiseen, että vaikka se kirjojen kautta ja reflektoinnin määrä, niin tavallaan sä olit niin kuin tosi erilainen oppija tai halu oppia on niin kova, että se muuttaa jo sitä suhdetta pettymykseen aika paljon. Varmaan sinne, jos vertaat niitä 8 vuoden eroa. On, se on täysin totta, että kyllä mä olin tosi erilainen ihminen silloin, ja just se, että se tavallaan niin kuin semmoinen nälkä ja jano sitä oppimista ja kehittymistä kohtaan, niin on muuttunut tosi paljon sen 8 vuoden aikana. Että se on ihan totta, että se on varmasti vaikuttanut tosi paljon. No jos pystyisit nykyisellä tietämyksellä opettaa joku nuorempaa, Mika, että sanotaan vaikka 15 vuotta sitten, tai ihan voit itse valita ajankohdan, niin mitä nykyisellä oppimuksella opettaisit ikään kuin nuoremmalle itsellesi, että millä tavalla elämästä ja urheilusta yleensä olisi saanut enemmän irti? Joo, tämä on mahtava kysymys, ja siihen mulla on pari eri asiaa. Ensimmäinen tärkeä asia, mutta ehkä vähän enemmän humoristinen, on se, että uskon niitä, ketkä sanoo, että myös treenin ulkopuolisella elämällä on merkitystä tulokseen nähden. Eli mä elin sinne niin kuin 23-vuotiaaksi suurin piirtein niin kuin tyyliin niin kuin pakastepizzalla ja juissilimulla ja sillä, että mä nukuin niin kuin, silloin, kun mua väsytti. Nukuin kyllä ihan paljon, ei siinä mitään, mutta välillä menin nukkuun 11 ja välillä 3 ja välillä en mä ehkä 10 mennyt koskaan vielä nukkumaan. Joka tapauksessa niin kuin elin ihan miten sattu. Ja vasta ensimmäisten olympialaisten jälkeen mä tein semmoisen radikaalin niin kuin muutoksen mun elämäntavoissa. Mutta mä uskon, että se niin kuin hidasti mua aika paljon niin kuin urheilullisesti menestykseltä, että mä en ottanut niitä asioita tosissaan. Niin se on niin kuin semmoinen ensimmäinen selkeä asia. Mutta sitten toinen asia on se, että rupeaa oppimaan ja opiskelemaan saman tien. Että mä monta kertaa niin kuin miettinyt sille, että tiedätkö, mitä jos mä olisin 20-vuotiaana tajunnut ruveta lukea kirjoja. Tiedätkö, mä olisin lukenut yli 1000 kirjaa tällä hetkellä. Mä tietäisin niin paljon enemmän. Mutta sitten taas niin kuin, mä en ole semmoinen tyyppi, että mä koskaan olisin niin kuin jossitellut. Tai että mä miettin sille, että mitä jos. Vaan tää on nimenomaan semmoinen, kun joku kysyy, että mitä mä tekisin toisella tavalla, jos mä olisin nyt nuori. Niin mä rupesin lukea kirjoja ja kiinnostua asioita, selvittää semmoista asioista, mistä mä oikeasti olen kiinnostunut niin paljon aikaisemmin. Ja rupesin tekemään siitä systemaattista. Ja sitten kolmas asia oikeastaan se, että käytä aikaa niin kuin itsesi tuntemisen, ymmärtämisen tai oppimiseen. Eli mun mielestä ihan ylimmäisesti tärkeä. Nämä kaikki tietenkin, kaikki voisi laittaa ton alle. Että kun sä tunnet ja opit tuntee itseäsi paremmin, niin silloin tavallaan niin kuin sä myös ymmärrät ehkä paremmin tavallaan kokonaisvaltaisen elämän niin kuin vaikutukset urheiluun tai menestymiseen. Ja sitten samalla tavallaan ehkä sä innostut myös oppimisesta paremmin ja rupeat lukemaan niitä kirjoja. Mutta se, mä sanoinkin, että mut välillä kysytään, että mikä niin kuin yksittäinen asia tavallaan niin kuin kaikkein tärkein, jos puhutaan nuorista, että niistä voisi tulla huippu-urheilijoita. Niin mä sanoinkin se, että mitä paremmin he tuntee itsensä, niin sitä parempi mahdollisuus on päästä maailman huipulle urheilussa. Niin se on mun ykkösvinkki.
uskosta voisi vielä kysyä semmoisen, että minkä merkityksen koet, että sillä omalla uskollasi oli urheiluun? No mä luulen, että sillä on ollut itse asiassa tosi iso merkitys niin kuin nimenomaan paineiden sietämisessä. Eli mulle ei urheilu ole koskaan ollut semmoinen niin kuin niin sanotusti, että mä heitän kaikki muut mun elämänsuunnitelmat roskiin, että jos tää ei menesty, niin sitten niin kuin elämälle ei ole tavallaan mitään merkitystä. Vaikka tietenkin mä tuossa kuvailin, että se Vancouverin aikaan niin kuin mulla oli identiteetti liikaa niin kuin mennyt siihen suuntaan. Mutta silti mulla on aina ollut niin kuin semmoinen tavalla, että mä tiedän, että elämällä on myös isompi merkitys ja isompi tarkoitus, ja että mulla on isompi merkitys ja tarkoitus. Niin se on mulle aina tuonut semmoisen tavalla, että mulla itse asiassa tosi usein, ennen aina kilpailuun, niin mulla oli edellisen ilta, mulla on tapana aina rukoilla sen kilpailun puolesta. Ei niinkään sitä, että mä rukoilisin, että mä voittaisin sen kilpailun, vaan enemmän sitä, että ensinnäkin, että se voisi olla turvallinen, ettei kukaan loukkaantuisi, ja se toinen, että anna se kilpailun mennä silleen, että siitä olisi mahdollisimman paljon hyötyä niin kuin sinulle, eli mä rukoilin nyt niin kuin Jumala, että Jeesukselle. Eli mulla on aina ollut niin kuin semmoinen käsitys siinä, että hei, että mä haluan myös tämän mun luistelun tehdä niin kuin hänen kunniakseen, ja sillä tuoda kunniaa niin kuin Jumalalle. Ja musta on hauska, koska yksi niin kuin lemppari Raamatun jakeet, että mulla on semmoinen, että tee kaikki, mitä teet niin kuin Herralle. Ja se on auttanut mä tosi paljon, niin kuin silloin kun ei ole motivaatio, niin mä oon miettinyt tavallaan, että mä haluan tehdä tämän niin hyvin, että mä tekin sitä Herralle. Ja musta on makea, kun esimerkiksi Elastisella on yhdessä biisissä niin kuin ihan sama ajatus, mutta se sanoo, että mä teen kaiken niin kuin mä tekisin se TVC. Eli TVC, että se kaikki näkyy ja sun on pakko olla parhaimmillaan. Niin musta on niin kuin makea vaan nauraa, että Elastinen vetänyt niin kuin Raamatun opetuksen, mutta niin kuin omilla sanoilla. Mutta se on, niin kuin, se on mulle ollut semmoinen tärkeä asia, että mä oon niin kuin treeneissäkin tavallaan aina halunnut tehdä parhaani. Sen takia, koska mä haluan niin kuin tehdä sen niin kuin Jumalalle sen asian. Niin se on kyllä monessa asiassa niin kuin auttanut, mutta ehkä noin tärkeimmät nimenomaan se, että se on tuonut mulle merkitystä siihen luisteluun, ja sitten toinen se, että se on niin kuin niitä paineita tiputtanut, koska tavallaan niin kuin se yksittäinen kisa ei koskaan ollut mulle semmoinen elämän tai kuoleman asia. No koetko sitten, että se, kun ollaan puhuttu tämmöistä identiteetistä ja vähän myös tuommoista tunnemaaperästä, niin että se uskon tarjonnut niin kuin merkitystä ja pohjaa myös tavallaan flown kokemiselle urheilussa, tai tehnyt parempaa maaperää sille? No varmasti niin kuin parempaa maaperää kyllä, koska just se, että mä uskon siihen myös, että mitä vapaammin sä pystyt kilpailemaan niin kuin tavallaan turhista stressistä ja huolista, mihin taas usko on mulle auttanut, niin sitä helpommin sä pääsit sinne flow-tilaan. Ja kyllähän mulla niin kuin, vaikka nyt mulla Vancouverin aikaa olikin tuommoinen niin sanotusti identiteettikriisi, niin kyllä mulla silti tavallaan aika pienestä asti on ollut tosi selvää, että mun niin kuin ykkösidentiteetti on se, että mä oon Jumalan lapsi. Ja siihen mä oon niin kuin aina edelleen, se on mulla semmoinen niin kuin ykkösidentiteetti. Ja se on niin kuin tuonut mulle turvaa ja tavallaan tämmöistä niin kuin lohtua. Mutta tosiaan se vähän haparoi siinä Vancouverin aikoihin sitten jonkun verran. Mutta kyllä mä luulen, että tavallaan se varmuus ja semmoinen turva niin kuin on myös tuonut apua siihen, että on mahdollisesti päässyt sitten helpommin siihen flow-tilaan, kun semmoinen turha tavallaan jännittäminen ja stressaaminen on niin kuin sitä kautta poistunut. Niin, ja varmaan sitten myös just se, että pystyy just ehkä kanavoimaan niitä pintapuolisesti negatiiviselta tuntuvia juttuja, niin kuin näkemään ehkä ajattelemaan sen isommassa kontekstissa, että okei, tämä nyt ei ollut tälle ikään kuin pikkuminälle ja hänen suunnitelmilleen ja tavoitteilleen ei ollut mieluisa tapahtuma, mutta ehkä niin kuin tässä on se laajempi konteksti, jolloin tämä voi kääntyä eduksi, jolloin se esimerkiksi se pettymyksen kanavointi siihen, että tästä voikin tulla palvelus muille, niin myös helpottaa sitä, että pääsee ikään kuin takaisin elämään ja virtaamiseen kiinni, että sitten kun on se ymmärrys siitä isommasta kontekstista ja pystyy judottamaan ikään kuin niitä negatiivisiakin kokemuksiakin, ymmärtämään sen, että tämä oli tälle nykyiselle minälle tietyllä tavalla negatiivinen kokemus, mutta niin kuin tulevaisuuden minälle niin huomattavasti parempi. Joo, ehdottomasti. Ja eikä mä ole niin kuin, en mä ole semmoinen tyyppi, että kun tulee negatiivisia kokemuksia, niin mä jotenkin niin kuin yritän kääntää, että se olisi positiivinen kokemus. Vaan mä tarkoitan sitä, että negatiivisesta kokemuksestakin voi löytyä positiivisia asioita. Se ei poista sitä, että se ei olisi negatiivinen kokemus myöskin. Eli siinä mielessä. Mutta just se, että usko, mut välillä kysytään, että mitä usko sulle merkkaa, niin mun on tosi vaikea siihen vastata mitään, koska niin kun mä koen, että mun elämä on niin kun perustettu sen uskon päälle. Eli periaatteessa niin kun,
mitä se ei-merkka olisi helpompi vastata, koska niin kuin kaikki periaatteessa, mitä mun elämällä on, niin mä jollain tavalla niin kuin perustan siihen uskolle. Ja se, mikä niin kuin on välillä jännä onkin, että se ihmisten niin kuin ajatusmaailma tai niin kuin, että mitä he ajattelee uskovista ihmisistä, niin onkin jotenkin tosi erilainen kuin mitä mä näen itseni. Eli mä tavallaan näen niin kuin itseni ihan samanlaisena tyyppinä kuin tekin siellä ruudun toisella puolella. Et me ollaan kaikki niin kuin ihan samanlaisia ihmisiä. Mun vaan tavallaan, niin kuin, jos ajatellaan ihmistä, ketä ei ole uskovainen esimerkiksi, niin hänen ajatusmaailmansa on vähän erilainen ja tavallaan se perusta, millä hänen elämänsä on luotu, on vähän erilainen. Mutta silti tavallaan me ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä. Eli niin kuin, varmaan monet ihmiset voitaisiin myös niin kuin erotella tosi paljon silleen, että ootko niin kuin pessimisti vai, niin kuin, vai positiivari. Niin ihan samalla tavalla voidaan erotella se, että ootko uskovainen vai ei-uskovainen. Eli ajatusmaailma on vaan tietyssä mielessä täysin erilainen, tietyssä mielessä vähän erilainen. Mutta niin kuin ihmisyyshän ei niin, kuin niin sanotusti muutu siinä mihinkään. Mm. Noista haasteista vielä mulle katsoin lainauksen, missä sun vaimolta oli tullut lainaus, että sä et näe ongelmia samalla tavalla kuin monet muut, vaan että sä näet enemmänkin tilanteita, joista selvitään. Niin, haluatko, niin kuin saatko tästä koppia, että millä tavalla sä suhtaudut yleensäkin ongelmiin tai niin kuin haastaviin tilanteisiin? No joo, toi kuvaa itse asiassa siinä mielessä mua hyvin, että tosiaan niin kun, mä en juurikaan niin kun stressaa asioista. Et on ollut iso juttuja, mitä on tapahtunut, taloudellisia, perheen sisäisiä asioita. Mä en niin kun stressaa asioista. Et mulla on, tavallaan niin kun, se syy, minkä takia mä en stressaa asioista, johtuu siitä, että mä hirveän selkeästi hahmotan asiat. Että on asiat, mihin mulla on vaikutusta, ja on asiat, mihin mä en pysty vaikuttaa. Ja ihmiset stressaa tosi paljon semmoista asioista, mihin ei pysty vaikuttaa. Ja mulla niin kun semmoista kykyä ei ole olemassa, niin sanotusti. Eli niin kun, mä oon oppinut päästää ne täysin irti. Ja se on niin kun lähtökohta tavallaan tälle asialle. Eli jos puhutaan niin kun sit taas niin kun ongelmista, niin en mä niin kun ajattele ongelmia, niin kun, mitä mä nyt sanoisin, ehkä mä näen enemmän niin kun haasteina. Et me voidaan miettiä tavallaan, että okei, että onko mulla ongelma? Ensimmäinen asia, että pystyykö mä vaikuttaa siihen vai en? Jos en pysty, niin ei se ole mun ongelma, niin sanotusti. Vaan se on nyt asia, mikä on niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, mä just tulen semmoista kirjaa kuin Varianssi, missä mun puhuttiin tästä asiasta tosi hyvin, ja se jollain tavalla myös niin kuin auttamaan ymmärtää omaa niin kuin ajattelua. Niin siinä on tavallaan, että jos on ongelma, mihin sä et pysty vaikuttaa, niin se on niin kuin, vähän niin kuin, sanonko sen, että se on niinku semmoinen, sun pitää hyväksyä se asia. Että se vaan on elämän semmoinen tietty asia, mikä sun pitää hyväksyä. Mutta sitten jos on ongelma, mihin sä pystyt vaikuttaa, niin ei se ole ongelma, vaan se on niinku ratkaistava tehtävä, niin sanotusti. Ja mä niinku aina, kun tulee eteen niin sanotusti tämmöisiä ongelmia, niin mä en rupea niinku pohtimaan ja jahkailemaan sitä ongelmaa. Tiedätkö, että mihin kaikkeen se nyt vaikuttaa ja miten tämä nyt tulee menemään ja tälleen, vaan mun aivot rupeaa saman tien niin kuin hakemaan ratkaisua, hakemaan vaihtoehtoja, hakemaan jotain, millä mä pystyn ottaa ensimmäisen stepin eteenpäin, että mä saataisiin se asia eteenpäin. Joten niin kuin, mä en oikein tiedä, mä luulen, että se on tietyssä mielessä niin kuin myös synnynnäistä, mutta tietyssä mielessä mä oon harjoittanut itseni siihen, että mä en lähde niin kuin murehtimaan asioita, koska ihmisillä on tapana, niin kuin, tiedätkö, otetaan nyt joku esimerkki, mikä nyt voisi olla hyvä esimerkki. No sanota, okei, mä löydän nyt, että mulla on täällä niskassa niin kuin joku patti. Et mä oon yhtäkkiä huomannut, että mulla on tullut tänne niskaan joku patti. Niin käytännössä, mitä 90% ihmistä rupeaa tekemään, rupeaa olemaan, että ne rupeaa googlettaa, eikö niin? Okei, no kun sä googletat, että mulla on niskassa patti, niin mitä veikkaat, mitä sieltä tulee? sieltä tulee se, että jos sulla on niskassa patti, niin sulla on syöpä. Ja tiedätkö, tämähän menee eteenpäin. Jos mulla on syöpä, niin tiedätkö, eihän mulla ole enää elinaikaa kuin tän ja tän verran. Jos mulla ei elinaikaa enää kuin tän ja tän verran, niin mähän en pysty tekemään elämässä näitä asioita. Tiedätkö, yhtäkkiä tiedätkö, tunnissa, kun sä oot googlettanut tunnin, niin sun elämä niin kuin mustuu sun silmissä, tiedätkö, että mä kuolen puolen vuoden päästä. Yhtäkkiä siitä, tiedätkö, että sä oot löytänyt sen patin, niin tunnin päästä sä kuolet.
Tämä on semmoinen tosi, niin kuin, ehkä tämä on vähän kärjistetty, mutta ihmiset varmaan ymmärtää. Mutta se rupeaa, meidän niin kuin aivot on niin mieletön niin kuin kapistus, ne pystyy kumuloimaan ihan niin kuin mitättömän asian yhtäkkiä niin kuin elämän ja kuoleman tilanteeksi. Ja mun taas niin kuin aivot, kun mä löydän täältä patin, niin mun aivot ajattelee, että okei, no katsotaan, onko se huomenna vielä siellä. Ja sitten mä unohdan sen. Sitten jos se on vielä huomenna siellä, okei, no katsotaan, jos on viikon päästä. Jos on viikon päästä siellä, niin mä teen niin kuin, tavallaan, mä teen silleen, että jos tapahtuu tämä, niin teen näin. Ja sitten mä käytännössä luon itselleen semmoisen mallin, jos se on viikon päästä vielä siellä, niin varaan lääkärille ajan. Ja sitten mä taas unohdan, koska mulla on selkeä toimintaohje sille. Ehkä mä laitan jonkun muistutuksen kännykkään, mutta mulla on selkeä toimintaohje. Ja sitten mä pystyn unohtamaan se. Jos se viikon päästä vielä on siellä, niin sitten okei, mä varaan lääkäriajan, mä menen lääkäriajan ja lääkäri selvittää, mitä se on. Ja eihän se muutu siitä, vaikka siellä olisi se syöpä, niin eihän se niinku, mähän en sitä pysty tällä ajattelulla millään tavalla muuttamaan, mutta mun elämä on täysin toisenlaista siihen asti, kun mä menen lääkäriin. Versus se, että mä saan lääkärin 2 viikon päähän ja mä uskon kuolevani 6 kuukauden päästä. Niin se, niin kuin, se 2 viikkoa on aika erilainen elää. Joten niin kuin, on siellä sitten joku rasvapatti tai finni tai mitä tahansa, mitä se selvii, niin tavallaan se mun oma ajattelu siitä asiasta on ihan täysin muovannut sen, minkälaista mun elämä on siihen asti, kun mä pääsen sairaalaan tai lääkäriin. Ja ehkä tämä niin kuin, kuvaa ehkä sitä mun niin kuin, lähtökohtaa, kun tulee tavallaan jotain niin kuin haasteita tai ongelmia elämään, niin tämä on se ehkä ajatusmalli, mitä mä lähden viemään eteenpäin. Mutta tuossa niin kuin ton tyyppisillä filtereillä niin energia pääsee aika hyvin niin kuin kanavoituu olennaiseen. Et se on joko sitä toimintaa, mutta jos se on toiminnan ulottumattomuus, niin sitten siihen ei hukata yhtään, mikä sitten niin kuin elämänlaadullisesti tuo aika paljon positiivisen ja yleisesti energisemman elämän, et kun se ei valu tietyllä tavalla se turhaa märehtymistä. Jos sille voi tehdä jotain, tehdään, mutta jos ei, niin sitten se ei huku. Niin, musta tuntuu, että tämä on semmoinen ominaisuus, minkä voi havaita positiivisissa ja tekevissä ihmisissä. Tosi usein on se semmoinen tekijyyden lähestymistapa asioihin. Tuo on kyllä tosi huikea. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä. Mutta on se myös vaikea muuttaa, jos sä oot niinku, mä sanoinkin leikkisesti aina mun puheissa jossain vaiheessa, että en tiedä, ootko tajunnut tätä, mutta tiedätkö, sut on aivapesti. En tarkoita nyt tällä niin tätä Flow Academia podcastia, että tämä aivopisti ihmisiä, vaan sillä, että me kaikki tullaan tietynlaista perheestä. Ja meidän perheellä on ollut tietynlaiset uskomukset ja ajatusmallit. Ja tiedätkö, 20 vuotta, kun joku aivopesee sua nyt heittomerkeissä johonkin tiettyyn malliin, niin kyllä se on aika vaikea muuttaa sieltä. Ja varsinkin jos sä et niin kuin lähde tekemään tämän tyyppistä niin kuin remonttia ajattelussa, mitä mä oon lähtenyt tekemään, niin kyllä se on tosi vaikea niin kuin muuttaa niitä. Ei se ole niin kuin ihan vaan tavallaan, että no mä päätän nyt, vaan se vaatii tosi niin kuin systemaattista tavallaan niin kuin työskentelyä, voi olla vuosikausia, että sä saat niin kuin muutettua tiettyä niin kuin ajatusmalleja ja uskomuksia. Ja sen takia se on niin kuin niin vaikea teema niin kuin kokonaisuudessaan. Ja tuossa voidaan palata siihen, kun mainitsit aiemmin sen 10 000 tuntia, niin monilla on se monta kymmentä tuhatta tuntia harjoittelua pessimistisestä ajattelusta, että se on vaikea kääntää. Kun ihmiset on tullut niin kuin tosi hyviksi siinä negatiivisessa pessimistisessä ajattelussa. Joo, ja mä sanoinkin aina, että en mä väitä, että positiivisessa ajattelussa, että se, niin kuin, että se toisi sulle tosi paljon niin kuin hyvää. Mutta se, mitä mä väitän, että negatiivinen ajattelu tuo sulle tosi paljon huonoa. Eli mä niin kuin aina näen tavallaan, että positiivisella ajattelussa pääset siihen niin kuin neutraaliin tilaan. et en mä niin kuin halua kellekään niin kuin uskotella, että positiivisella ajattelulla sun elämä niin kuin muuttuu upeaksi. Mutta ainakin, jos sä pääset siitä negatiivisesta ajattelusta pois, niin pääset niin kuin neutraaliin tilaan. Ja se on niin kuin tavallaan se niin kuin lähtökohta, mistä elämää pitäisi lähteä. Niin kuin, että tota niin se on niin kuin, jotenkin, niin kuin, kyllä mä oon kanssa vähän skeptinen niin kuin semmoiselle niin kuin positiivisen psykologian niin kuin, tai semmoiselle, että positiivisella ajattelussa saat kaiken hyväksi, koska eihän se niin mene. Mutta, niin kuin, mutta mä näen sen tosiaan enemmän niin kuin neutralisoivana vaikutuksena kuin semmoisen, että se olisi jotain, niin kuin, millä sä voitat sun elämäsi. Toi on mun mielestä tosi tärkeä täsmennys siihen, niin kuin, että minkälaista on niin kuin
terve positiivinen ajattelu, että se ei ole semmoista harhaista affirmaatiota, että millä se just, että jos on tapahtunut negatiivinen kokemus. Tämä oli tosi hyvä, tuntuu tosi hyvältä, vaikka oikeasti tuntuu todella pahalta, vaan ehkä just semmoisena niin kuin pohjantähtenä tai semmoisena suuntaviivana, että mikä muokkaa sitten, että okei, miten asioihin suhtaudutaan, miten se vaikuttaa siihen mun toimintaan ja näin, että ja miten niin mä en voi vaikuttaa siihen tuntemukseen, mikä on nyt, mutta mä voin vaikuttaa siihen, että miten mä reagoin siihen, että miten mä toimin sen jälkeen, kun se mitä on tapahtunut, on tapahtunut. Ja on olemassa ehkä semmoista nykyisin voisi sanoa jopa toksista positiivisuutta myös, mihin ehkä viittasitte. Että noista ehkä kokonaisuutena tulee mieleen, että just niin kuin realismi ja optimismihan on niin kuin molemmat hyviä työkaluja ja niille on paikkansa. En tiedä, onko jossain kohtaa pessimismille paikkaa. Hankala äkkiä keksiä tilannetta, mutta just se, että niille on niin kuin eri tilanteet ja eri paikat. Ja tässä on mun mielestä hyvä myös muistaa se, että pessimismin ainakin niin kuin isoin hyvä puoli, mitä mulle on sanottu, on se, että sit sä et ainakaan pety. Eli käytetään tavallaan niin kuin sitä siihen. Mutta mä oon sanonut myös sen, että kun mä esimerkiksi on kuullut Pata Degermanin niin luentoja, niin kun on sanottu, että tämmöisen niin kuin seikkailijan, niin suurin osa valmistautumisesta koostuu siitä, että sä mietit, mitkä kaikki asiat voi mennä pieleen. Eli että sä niin sanotusti mietit pessimistisesti, jos näin nyt voidaan sanoa. Mutta se on niin kuin tosi tärkeä työkalu heidän työssään, koska silloin jos he on siellä seikkailulla jossain päin maailmaa ja tapahtuukin joku katastrofi, niin he saman tien tietää mitä tehdä ja se voi pelastaa heidän hengen siinä tilanteessa. Eli mä en myöskään niin kuin näe sitä, että sä et voisi esimerkiksi miettiä, että mitä nyt niin kuin huonoja asioita voi tapahtua, että sä voisit tavallaan niin kuin valmistautua siihen. Mutta se, että onko se elämä täynnä, niin kuin sitä huoneen asioiden miettimistä, vai voisiko sulla esimerkiksi, että sä niin kuin laitat kerran kuukaudessa niin kuin yhtenä päivänä 2 tunniksi varaat semmoisen ajan, että okei, että käytä tämä aika niin kuin tulevaisuuden varautumiseen, vaikka niin kuin negatiivisten skenaarioiden avulla. Ja sä käytät sen ajan siihen, mutta sitten sä tavallaan niin kuin hyväksyt sen, okei, että nyt se aika on käytetty, nyt taas niin kuin mietitään ajattelua, koska mä oon varautunut. Siinä mielessä vähän niin kuin sama asia, että jos esimerkiksi mä oon illalla menossa nukkoon ja mulla tulee jotain hyviä ajatuksia mieleen, niin jos mä kirjoitan niitä ylös, niin ne jää niin kuin vellomaan sinne mun päähän ja mä en saa unta. Mutta sitten kun mä kirjoitan ne ylös, niin tavallaan mä luotan siihen, okei, mä nyt mä voin unohtaa ne, koska ne on jo ylhäällä. Niin vähän niin kuin samalla tavalla, niin kuin pystyisikö niin kuin sen pessimistisyyden niin kuin tavallaan se kaipuun, mikä jollain ihmisessä on, niin kuin täyttämään tiettynä aikatauluna tai ajankohtana ja sitten jättämään, okei, nyt mä oon täyttänyt sen. Joten tavallaan niin kuin, nyt mä voin jatkaa tavallaan sitten taas ilman sitä pessimistisyyttä. Voitaisiin ruveta räppäilemään, niin heitätkö Lauri kirjasetin? Joo, kyllä. Eli kiitokseksi siitä, että osallistuit podcastiin, niin tulee kirjalahja postissa ja tällä kertaa teoksena on tällainen kuin Ryan Holidayn Stillness is the Key. Onko tuttu opus, ootko kerennyt lukemaan vielä? En ole lukenut, kyllä kirjailija on ihan tuttu, mutta en ole tuota kirjaa lukenut. Joo, veikkaan, että saatat siitä fiilistellä, eli sen niin kuin kirjan ydinteemana on tyyneyden säilyttäminen tilanteessa kuin tilanteessa, ja tässä tapauksessa tyyneys ei tarkoita semmoista passiivista olemista, vaan nimenomaan niissä haastavimmissakin tilanteissa, millä tavalla säilyttä, niin kuin käydään tämmöisten historiallisten esimerkkien läpi niin kuin erilaista hengellisistä tyypeistä poliittisiin johtajiin ja urheilijoihin, että millä tavalla eri alojen huiput on kultivoinut ja ylläpitänyt tyyneyttä niin kuin hieman haastavissa ja äärimmäisen haastavissa tilanteissa, äärimmäisen hyvin kirjoitettu, niin veikkaan, että saattaa upota, kun tuon tyyppistä kenttää kuitenkin oot tarkastellut, niin semmoinen lähtee sitten sulle kotiopäin täältä. Mahtavaa, kiitos paljon. Menee varmasti tuohon niin lukulistalle. Viimeisenä vielä, niin mistä kuulijat voi seurata tai tavoittaa, jos haluaa teikäläisen tekemisiä seurailla? Mut löytää sosiaalisessa mediassa ihan omalla nimellä Mika Poutala, Instagramia, Facebookia, LinkedInia, Twitteriä. Ja sitten tosiaan toi mun podcasti, mitä mä teen, niin Spotifysta löytyy ihan mun nimellä, tai sitten Reflektoi ja suunnittele
on sen nimi. Ja mikapoutala.fi, sieltä löytyy sitten vielä yhteystietoa ja vähän enemmän noista mun puhujakeikoista, jos semmoinen puoli kiinnostaa. Yes, me laitetaan kaikki nuo show notesihin. Hei, kiitos tosi paljon. Tämä oli tosi monipuolinen ja avartava setti. Niin kiitos paljon, Mika, tästä. Kiitos. Ja kiitos kuulijoille, jos päästit tähän asti. Jos tulee mieleen joku kaveri, kelle vinkata, kuka voisi olla tästä sisällöstä kiinnostunut, niin vinkatkaa ihmeessä eteenpäin. Niin ei muuta kuin palataan ensi tiistaina. Moro moro. Morjes.